Korneliusta tai Forssanista edustajaa. Eli sinne toveviestin teltalle ilmoittautua ja yleisö seuraamaan kello 12 traktorin taitojen kisa. Ja ylivalvojana on kansainvälisen traktorin taitojen puheenjohtaja Paavo Vinnin. Tämähän käy näköjään äijiltäkin tämä homma. Jotenkin huonosti. No. Tämä on ihan siis opettelua, en mä ole kerran. Se on, joo, se on kyllä. Mitä villaa? Taitolaji. Tää lampaa villaa on, ei joo, mitään sen kummempaa. Niin, mitäs villaa sitä muuta villaa yleensä kierrättäisikään kuin lampaa villaa? No, kyllähän ne koiran karvaa sekaan laittaa. Ja ai niin sekaan, joo, pakkohan se on sekaan, kun se on niin lyhyttä ilmeensä. Se on niinku sekaan pantava sit. Mitäs muita kaikkia kerätään? Kalhottoa ja loomaa ja angorakania ja hyvä niitä. Niin. Onhan niitä. Ennen vanhaahan kehrättiin lehmän karvaa. Niin varmaankin, kaikki karvat kelpas mitä oli saatavana varmaankin. Niin. Miten se lampaa villaa?